hyvää huomenta. Koetaan käydä aamukatsaus läpi ilman, että Erno häiriintyy vieressä kesken puuronsa. Pörssissä koetellaan alkuvuoden rallin kestävyyttä. Pitäisi keksiä varmaan uusia syitä kurssin nousulle ja uusien huippujen tekemiselle, mutta ehkä tietysti tuleva tuloskaus semmoisia antaa. Eilen Euroopan keskuspankin korkokous oli varsin yllätyksetön, kommentoi Marianne aamukatsauksessa. Ojauskorko pidettiin siis ennallaan ja niin kuin aiemmin on sanottu, niin tulee pysyä nollassa ainakin vuoden vaihteeseen asti, eli käytännössä 2020 asti ainakin voitte edelleen mehustella tätä nollakorkoympäristöä. Talousnäkymä edelleen kanssa heikko ja sehän EKPtä huolettaa, mutta toisaalta he ovat optimistisia keskipitkän aikavälin inflaatiotavoitteiden saavuttamiseen suhteen, mutta täytyy muistaa niille pukupäällä oleville kavereille siellä Frankfurtissa maksataan palkkaa siitä, että he saisivat sen tavoitteensa saavutettua, eli hei he voi käytännössä kyllä se ehkä sitä myöntääkään, että he tuu ehkä välttämättä saavuttaa sille, jos markkinaa katsoo, niin siihen ei hirveästi näytä uskottavan. Aamukatsauksessa tänään Gofore Q1 liiketoimintakatsauksen kommentit. Yhtiö näyttää huikeaa ohjautuvuutta. Viime vuoden lopun pikku jälkeen yhtiö jälleen kerran kovaa kasvua, kovaa kannattavuutta, niin kuin oli luvattukin. Analytikon kommentit Aamarissa. Toinen Toisella analyytikolla jatkuu taistelu markkinan kanssa siitä, onko Cargotec myy vai ostaa. Osake on noussut tosi voimakkaasti vuoden alusta. Kuitenkin analyytikko Vesola toistaa hänen argumentit, että tuloskäänne tulossa, markkina aivan ja optimistinen osakkeen suhteen. Mielenkiintoista tässä laissa on aina se, että välillä oikeassa ollaan, välillä väärässä, mutta se lopulta tulee kyllä selviämään, että kumpi osapuoli on oikeassa tai väärässä, ja asia jää leijumaan epäselväksi kymmenen vuoden aikana, vaikka hän tämän vuoden aikana selviää. Vielä viimeisenä Olkiluoto 3 viivästyy entisestään. Tämä on nostanut vähän sähköfutureja. Nordpoolissa luonnollisesti tukee Fortumia, vaikka Fortum samaan aikaan tietysti omistajana myös Olkiluodossa, niin tähän tietysti jos sähköhinta nousee, niin sehän on aina hyvä sataa sinne, sinne laariin. Toisaalta myös tuleehan sieltä jotain korvauksiakin näillä näkymin, niin sekin tietysti lämmittää Fortumia, mistä lompakkoa edes pikkusen. Hyvä, kiitos tämänpäiväisestä. Kaikille tässä vaiheessa oikein hyvää päivänjatkoa.